Miltä se Jere näyttää aamu tällainen niin aamuaikaa Hailuodossa? En tiedä, ainakin keli on kyllä sen verran komia, että ihan mukava lähteä tuonne merelle. Mahtavaa, kun oot meidän mukana. No nyt se Jere on mennyt ihan hienosti. Laji helppous viehättää. Niin. On tämä hieno laji kyllä. Edelleenkin, että ennen en ole päässyt tämmöisillä jäillä niin mehtämään hylettä. Niin tämä on kyllä näköjään osaavassa seurassa niin aika huippulaji. Joko se lähtee? Ei sitä näy alalta. On se tuolla. Mitä Ville sanoo metsästysmuodosta? Tää on jännää touhua. Ai saakeli. Siellä pötkättää nyt eka hylyjä. Mattan alla jäätä, mutta ai että. Aika hyvä fiilis. Hanskoja lähdettiin hakemaan ja kyllä tuosta nyt ainakin 4 saa tehtyä. Tai kun Terokinhan hyljen hanskat. Joo, totta kai. Ai Työvoitto. että. On tuo melko pötkele.